Mulla on monta. Meni muuten kauas. Vieläkin pöröttää. Nyt pysähtyy. Seuraava. Törmääkö? 2 kertaa on törmännyt jo edeltäjään. Vähän meni vasemmalta ohi. Joo. Himskatin pitkälle pyörii. Meni aika kauas. Sitten vähän pienempiä, katsotaan miten nämä menee. Sattu käteen jo. Mäkin heitän, mutta ilman hanskaa. Käsi tulee äkkiä kipeäksi. Pitääkö leipiä vai sitten laakki? Semmoinen, ettei ne paljon hyppis, niin menee pitemmän. Nyt meni ohi tosta. Hyvin tuntikivi vaikka. Siitä se hyppi. Katso. Korkea heitto ei vie kauhean pitkä. Tässä kannattaa nimenomaan käyttää tätä liuku. Toi meni kyllä Liukua aika hyvä. kauas katsoa äsken. Tää on viimeinen mun käsi enää kestä. Osupas. Ei. Se oli kiva ennen kuin ne kolahtaa itse. Se oli kun ne kimmahti molemmat eri suuntiin kerran. Joo. No yksi tommonen isompi vielä kokeilla, jos jaksaa. Menee häijäkin. Sekin meni vaikka pomppi aluksi. Sä oot vahva. Pipo on jossain. Tuokkina päälle. Vielä yksi. Ei viitti kakkia kiviä. Ei. Se paikkakin tulee näkyvissä, et tiedä mitä se on. Hyvä, nyt Se menee kyllä aika kauan. Sopivan pieni, sopivan raskas. Joo. Kohta kaatuu. Ne on luultavasti illalla jo mennyt jään läpi sulaneet toi kivi. Joo, niin pohjaa että plumps. Sielläkin. Meni aika kauas. Kevät tulee. 6 päivää kevätpäivän tasalta.